Uusi maa ja kaupunki. Uusi kieli. Uusi koti. Tampere. Syitä siihen, miksi olet Tampereella, voi olla monia. Kenties etsit uusia uramahdollisuuksia. Ehkä et voi asua enää kotimaassasi ja etsit turvallista uutta kotia. Mahdollisesti tulit tänne rakkauden tai perheen vuoksi. Syystä huolimatta vieraaseen maahan asettautuminen voi olla haastavaa. Miten hoitaa arjen asiat, löytää työpaikka tai opiskelupaikka tai jatkaa opintoja? International House Tampere tukee sinua kaikissa elämäntilanteissa, aina kotoutumisesta, kouluttautumiseen ja työllistymiseen saakka. Kaipasitpa sitten omankielistä neuvontaa päivittäisiin asioihin, vinkkejä osaamisen kehittämiseen tai väyliä verkostoitumiseen, ohjaamme sinut oikeaan palveluun tilanteestasi riippuen. Tunnemme hyvin Tampereen työmarkkinat ja olemme tiiviissä yhteydessä paikallisiin yrityksiin. Autamme työnantajia kansainvälisten osaajien rekrytoinnissa sekä työntekijöiden asettautumisessa uuteen kotikaupunkiin. Tampere on kaikille hyvä paikka asumiseen, työskentelyyn, opiskeluun ja menestymiseen. International House Tampere on täällä tukemassa sinua matkallasi.